Moi! Mun nimi on Petteri Kytölä. Mä oon osteopaatti ja fysioterapeutti. Me ollaan nyt Järvenpäässä osteopatiaklinikalla. Mä oon tehnyt näitä hommia 25 vuotta ja työt jatkuu edelleen toivottavasti pitkään. Osteopatian avulla voi saada helpotusta erilaisiin kiputiloihin, kuten selkäkipuihin, päänsärkyihin ja nivelongelmiin. Osteopaattinen hoito keskittyy liikkeen optimointiin ja se voi helpottaa ja lisätä nivelten liikkuvuutta ja helpottaa päivittäistä liikkumista. Osteopaattinen hoito voi auttaa rentouttamaan kehoa ja lievittämään sitä kautta stressiä, mikä vaikuttaa myönteisesti henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin. Osteopatia sopii hyvin raskaana olevien vaivojen helpottamiseen sekä vauvojen vaivoihin, kuten koliikki- ja imemisongelmat. Osteopaattinen hoito keskittyy kehon liikkeen optimointiin, mikä voi parantaa nivelen liikkuvuutta ja helpottaa päivittäistä liikkumista. Osteopatia on Valviran hyväksymä manuaalinen hoitomuoto, joka tähtää kehon toimintahäiriön tutkimiseen, hoitoon ja ennaltaehkäisyyn. Hoito on aina yksilöllistä ja sen myötä erittäin turvallista ja tehokasta. Yksinkertaisuudessaan hoito perustuu anatomian ja fysiologian tarkkaan tuntemukseen, jonka perusteella kehoa ohjataan takaisin optimaaliseen asentoon ja toimintaan. Hoito ei keskity pelkästään oirealueeseen, vaan ihminen huomioidaan toiminnallisena kokonaisuutena. Osteopaatit käyttävät monipuolisesti erilaisia tekniikoita työssään, joita ovat muun muassa nivelten artikulaatio ja mobilisaatio, pehmytkudoskäsittely, lihaskalvotekniikat sekä manipulaatio. Osteopaattinen hoito sopii ihan kaikille, vauvasta vaariin. Tervetuloa hoitoon!